Simonenkin kuuluu siihen porukkaan, joka taittelee ehdottomasti mestaruudesta. Ja sen verran pitkiä potkuja nähdään koko ajan, että ihan tätä ei kisa ei ole todellakaan ratkaistu. 470-480 eväät useammalla hyvällä hyppäjällä. Joutu sanoa, että Mamona, sieltä on tulossa vielä pidempi poppu. Pele Teiru johtaa 14.56 ja naisten kolmilotka finaalia seurataan nyt tiiviisti aina 60 metrin miesten aipiuksen välieriä asti. Krasuska ympää alle 14, alle 13 puolen. Hän on selvästi muista jäljessä. Vuottamana Diallo, jolla ei vielä tulosta ole. Krasuska päässyt 14.01 parhaallaan, joten omasta parhaasta tasosta nyt selvästi jäljessä jää. 13.50. Kristiina Mäkelä on seuraavana hyppyvuorossa. Kolmas kierros meneillään kääntymässä loppua kohden. Ja siellä Mäkelä onkin. Toinen oli jo hyvä. 14.29. Ollaan jo aika lähellä ennätystä. 29 on jo pisin hyppy, mitä Kristiina on arvokisoissa koskaan tehnyt. Ja ainakin nyt se peikko, etteikö finaalissa voisi kulkea, niin on nyt selätetty. Kristiina on ennätyslyönnissä. Siitä lähtee suomalaisen kolmas suoritus finaaliin. Kolmiloikka käynnissä. Ja ihan hyvältä näyttää Mäkelältä, mutta ei pysty parantamaan verrattuna ensimmäiseen hyppyyn. Se mitataan. Suomalaisilla vielä kolme yritystä tämän jälkeen jäljellä. Edelleen varaa viedä tossun kärkeä lähemmäs. Vahaa. Todella päättäväistä on tuo Kristiinan hyppääminen. Hän on koko ajan puhunut siitä, että tavoite on mitali näissä kisoissa. Ja ilme kertoo koko ajan siitä nelästä, että haluaa hypätä vielä pidemmälle. Ja haluaa hypätä uuden Suomeen. Se mikä tänään toki vaaditaan, jossa mitali haluaa hypätä. Tämäkin hyppy 14.12. Kyllä. Kosta on neljäntenä ennätyksellään 14.43. Salle Ruhaa kuin vain muutama sentti ylempänä. Siellä pystyisi Kosta näin aikana finaalia aikana parantamaan. Mäkin on nyt hänelläkin niin hyvä koulu päällä, että ikäpä joutuu vaikka uudelle 10-luvulle uudestaan. Kosta aloittaa oman kolmannen hyppynsä, kiihdyttää Kelaa vauhtia lankkua kohden. Tällä kertaa ei pysty parantamaan 14 metriä. Oikein todella vahvasti tuolta kakkosloikkaa tuolta edestä painopisteen etupuolelta, mutta pystyy jatkamaan hyvin kolmosta silti eteenpäin, vaikka todella ahneesti hakee kakkosta. Kohta Diallo tulossa päättämään kolmannen kierroksen ja vielä tuosta tulos. Kannattaa sitten ottaa sieltä 14.44, vaikka näkee ja näkee, että ei ole siitä kolmosta päälle 14. Viime vuosina on selvä taso tuosta hänellä. Hyppyrytmi on aika nopea, kun mennään 8 hyppääjän finaalilla ja mennään tällä nykyisellä lyhyellä valmistautumissäännöllä, niin kolmiloikkaajalle tulee aika nopeeseen tahtiin ja hyppiin. Diallo, Ranska, kaksi yliastuttua ja nyt on kolmannen vuoro. Hänkin 14 metriä jää vähän alle. Jos ylipäätään mitataan, kyllä se mitataan. Tulos on nyt ranskalaisesti otettu. Siirtyy seitsemänneksi kilpailussa. Kristiina Mäkelä kuudentena tuloksella 14.29. Joten se kertoo siitä, miten päästä kolmiloikka finaalissa hallitusoissa ollaan nyt nauttimassa. 13.90. Venäjä on kolmas. Kierros saatu kokonaan seurattua. Vielä kolme hyppyä jäljellä. Ja tässä tila puolessa välissä finaali. Hetki aikaa saa vielä odotella, että pääsee hyppäämään. Jos Mäkelällä tulee nopeasti hyppi, niin sama homma koskee Dialloa myös. Ranskalainen on sitten seuraava hyppäämässä. Vielä siinä keskittyminen ja sitten liikkeelle. Hanna Krasuska, neljäs hyppy. Matala toinen loikka, mutta 14 metriä aika lailla iliaastettu tosin, ei mitata. Ja loppuun sen jälkeen Mäkelän seuraavan hyppyn vuoro. Tässä päivä
kaudella. Seuraa meidän 3-0 finaalin ratkaisuun asti. Liikallisuus on vaan liiallisesti. Mutta vain puolisen tuhja. Ja sitten alkaa hyökkäyksen suuremmin. Toinen toista paras, 14-29. 14-38 tällä kaudella. Hyvää tasa-arvoista tarjota näyttää tähän mennessä. Vielä kovempi kiikki tarvitaan, jos mitä liittyy kamppailuun mieliin mukaan. Mäkelän moi katkia, nyt menee 14 jälleen, mutta ei pysty parantamaan ja yliastuttu kaiken lisäksi. Tämän jälkeen pystyy latautumaan hieman pidemmän aikaa viidennen kierroksen. Ja lomaisesti yliastuttu. Ja syysivätkö merkkiä, edellinenhän oli noin 10 senttiä vanhan takaa ja nyt 3 senttiä yli. Varmaan tässä aika riskillä myöskin merkin suhteen voi pelata ja täytyykin pelata. Patricia Momona edelleen, se oli pitkään reilusti yliä astetta. Toki hän on kilpailussa viidentenä 14-43 tuloksella. Kostella tämä tulos, kun on paikalla tänne lakoriin pidempiä monella tuloksella. Tavallaan ei olekaan pöytäkirjassa, ettei tämän jälkeen on. Ja siitä portugalilainen liikkeelle. 14-44 ennätin nyt vaikka sen verran ja mielellään vähän pidemmälle jää hyvältä näyttää taas, mutta ehkä vähän potku puuttuu. Valkoinen lippu toki nousee, mutta mitali nyt kun tämä ei vielä ole. Kaksi mahdollisuutta hänelläkin jäljellä. Tämä on vähän tämmöinen hengenvetokierros noita neljäs. Joo, saa nähdä, vaikuttaako tuo nopea rytmisyys tuossa myöskin, että ensimmäisellä kierroksella tekeminen oli monella todella virkeätä. Toki Mamonallakin esimerkiksi 3. kierroksen hyppyseen vahan päältä lähtenyt tyttö oli tosi pitkä. Mutta kyllä yleensä urheilijat tyttyvät näin tiukassa kilpailuissa. Joku sieltä ainakin venyy viimeisillä kierroksilla ja haluaa sen mestaruuden kaikkien eniten. Joka tapauksessa tämäkin yhtymän tuonne odottaa vuoroa. Meillä on kova ennen kuin hallitaan 14.88. Siitä on aikaa, mutta nyt ukrainalainen kappailee kilpailun voitosta. Ja pitkiltään oikealta näyttää jälleen salaruuhaa aika samoille senteille. Ja se mitataan. Kärkitulos 14.56, Papa Kristuu 14.50 verrataan niin. Ja samaan lippu vielä lähemmäksi, jopa ohi, ukrainalainen loikki neljännellä. Ja ideaa. Aivan napista lähtee ja jos on kosta kokenut hyppää, niin on salaisuuksi 36 vuotta tänä vuonna tulee ikää, mutta voitan teittää edelleen erinomaisesti. Hypännyt ulkona se 14.99 ja 14.88 hallissa. Kovimmat ennätykset tästä porukasta. 14.47 toisen kerran. Sama tulos. Ja sitten Papa Kristuu ensimmäisellä 14.50, sen jälkeen kaksi yliastuttua. Kolma ennätys hypättynä. Kakkospaikalla. Pystyykö niin ikään kokenut hyppää ja hakemaan vielä loisto niveen kilpailun loppuun. 3 mahdollisuutta jäljellä. Paraskevi Papa Kristuu, Euroopan mestari. Berliinistä lähtee liikkeelle, kiihdyttää vauhtiaan kohti lankkua ja 14.5 päälle tavoitteena. Ja hyvällä vauhdilla tulee kreikkalainen, mutta ei kanna, ei paranna ja kaikille se kyviä. Yksin tulos riittää kuitenkin tällä hetkellä kakkospaikkaan. Peleteiru 6 senttiä edellä. Paljon yliastuttuja tällä 4. kierroksella. Kertooko sitten siitä, että askelmerkki lyödään todella tarkalleen vai paraneeko juoksu kaikilla vielä tässä kisan aikana? Itse hypyt ei ole 4. kierroksella ole yhtä sataista tietoa tuolla 1. kierroksella. Mutta Pene Teirohan voi kaiken muuttaa. Näin voi ehdottomasti. RM-halli 3 viime talvelta ja Euroopan mestaruuskisoistakin mitali. 23-vuotias espanjalainen on menossa huippua kohden. Tässä kilpailussa 14.56 jo 5 sentillä oman ennätyksen parannus. Ajatellaan vielä tästä kilpailusta pidemmälle, niin vielä 3-4 senttiä lisää, niin sitten tappelee jo ihan maailman tasolla. Kyllä voitonsa Peleteiru 4. yritys. Kuulmasti lähtee lankua kohden hänkin. Vauhti on kyllä kova ja pitkä hyppy.
Ja näyttää siltä, että se mitataan. Ja todellinen jättiloikka. Jättiloikat pelet Teirulta. Kyllä, valkoinen lippu ja tulos paranee. Ehdottomasti kulkuradoilla oli 155 sentin parannus jo tässä kisassa siihenkin tulokseen ja nyt tulee vielä lisää. Ja kuinka pitkälle menee? Erinomainen, iloiset tuuletukset päälle, kärkitulos vaan vahvistuu. Mutta kuinka paljon lisää tulee edelliseen tulokseen? 14.73! Hurjat hypyt ja nyt on jo muilla kova tekeminen, jos aikovat espanjalaiset tänään voittaa. Hurja.